No niin, terveiset täältä paikalliselta Laan Kamala Marketilta. Tää on tosiaan Meitsin lähimarketti, eli ihan semmonen 5 minuutin kävelymatkan päässä. Tää ei ole mikään hirveän iso paikka, mutta katsotaan minkälaista mättöä löydettäis täältä tänään syötäväksi. Eli täällä myydään todella paljon kasviksia, vihanneksia, löytyy näköjään hyvännäköisiä shusheja täältä. Sitten ruoan lisäksi on kaikkea muuta krääsää. On jotain kokkailuvehkeitä ja siivousvehkeitä ja elektroniikkaa ja jos jonkin näköistä persensuristinta. Tämmönen olisi muuten ihan siisti himassa, kunnon mortteli. Mutta mä oon täällä tänään enemmänkin ruoan perässä, en niinkään näiden tavaroiden perässä. Joten lähdetään katsomaan, että olisiko jotain herkkupalaa tarjolla. Siinä on aika hyvännäköinen nippu kaikkea kurryja ja tuoksut on kyllä todella mintissä. Siinä on jotain kanaa. Spring rolls? Okay. And what is this? Fish? Fish? Yeah, I can test this. Okay, test. Thank you. Oh, this is hot sauce? No spicy. No spicy? I like it spicy. Ah, you have spicy? Yes. Okay. Okay, se antoi maistiaisen. So, fish. Okay. Mm. It's good. Can I try the spicy sauce? Otetaan tosta vähän tulisempaa. Mm. Very good. Okei, okay, ne oli ihan hyviä. Tuossa oli tällaisia fisuboltseja, mutta ne tekee kuulemma vain isoja annoksia. Ja mä nyt enemmän haluaisin ehkä sillain monta pientä. Mitäs täällä on? Jotain tällaisia paikallisia käyriä. Ja tässä on näitä fisuboltseja myös. Mä taidan ottaa niitä tästä. Tässä on myös kaikkea muuta hauskaa. Okei, okay, eli laitetaan tänne koriin vähän mitä halutaan. Okei, okay, otetaan tästä tämmöstä. Alright, spicy yes. Thank you. Okei, okay, nyt ne alkaa paistelemaan mulle näitä meininkiä täällä. En tiedä yhtään mitä niissä oli, mutta siinä taisi olla fisuboltseja ja jotain muita boltseja. Laittaa jotain maustekastiketta päälle. Täällä kauppa näyttää käyvän. Ne pistää ne tällaiseen mukeihin. Okei, siinä on ensimmäinen muki safkaa täynnä. Makso 40 patia, mikä on vähän yli euron. Elikkä ei ollut hirveän kallista. Katsotaan sitä muut. Täällä on hyvännäköistä kanaa. Okei, otetaan tästä vähän kanaa. Alright, hi. Yeah, can I have one of these and then one of these? Okay, one of those as well. Yeah, yeah. Okei, okay, siitä lähti toinen pussi messi, eli nyt on kanaa. Nää oli 80 ja siellä niitä kanoja takahuoneessa paistellaan ja uppa paistellaan. En tiedä kuinka monta kanaa yhdessä tällaisessa astiassa kerrallaan tehdään, mutta aika monta sinne mahtuu. Tässäkin on aika hyvännäköistä mättöä. Makkaraa ja squidia ja sitten siellä on vähän jotain jättikatkiksi. Siinä on rotia, mitä syötiin edelliselläkin videolla. Täällä on tällaisia takojakin näköisiä boltseja. Näitä voitaisiin itse asiassa maistaa jotain. Oh, I just put here or... Can I have one of the crab stick? Yeah, one. Then one cheese, one sausage and one squid. That's it. Eli näihin tulee nyt tämmönen joku majoneesi päälle. Sitten jotain tollaista, en tiedä mitä soosia, mutta jotain soosia. Ja sieltä vähän merilevää vielä. Ja ne herkut oli 6 patia kappale. Eli 24 yhteensä, joka tarkoittaa noin 60 senttiä. Mut joo, olisin täällä jos jonkin näköistä safkaa, mutta nyt mulla on niin paljon ruokaa tässä edessä, että mennäänpäs skruudailemaan nää nyt ainakin ensin. Mä olisin pikkasen toivonut, että täältä löytyy niitä ötököitä, koska niitä olisi ollut kiva saada tähän videolle. Mutta tehdään sitten ötökkävideo myöhemmin. Ja nythän tullaankin jo edellisiltä videoilta tutuille mestoille. Eli täällä on tää hedelmäkoju ja tuolla on noin kasvishässäkät. Ja täältä mä tilaan aina bisseä. Siitä ruokajuomaksi yksi herkullinen, raikas, todella kylmä shangi. Ah, se oli 80 patia. Eli mitäs kaikkea meillä onkaan täällä tänään? Meillä on näitä takojaki-tyyppisiä palluroita. Sitten meillä on tää tämmönen kuppi täynnä safkaa. Ja sen jälkeen säkki täynnä kanaa. Tuoksut on kyllä kaikissa tosi hyviä. Nyt valitettavasti mulla ei mitään kastikkeita näiden kanssa, mutta ne nyt valeli tänne jotain spicy-kastiketta mukaan, niin ei muuta kuin aletaan maistelemaan. Eli tämmönen. Onkohan tää joku kasvis? Onks tää tofua?
Tähän on hyvä. Tää on vissiinkin tofua käärrettynä tollaseen merilevähässäkkään. Ja sitten sen lisäksi tuolla on vielä tämmönen chili keskellä, mikä antaa todella hyvän potkun tälle. Oi jaa, ehdottomasti jatkoa. Sitten siinä, onkohan nähnyt niitä kalapullia? On. Hyvän makuisia. Ja toi kastike itse asiassa on hyvä tässä. Siinä on semmonen pieni potku. Nam nam nam. Sitten vähän tämmönen tummempi versio. Varmaan myös kalapulla. Saakin lihapulla. Ehkä vähän tämmönen sitkeä koostumus. Sanoisin, että toi fisu oli parempaa. Sitten paikallinen käyrä. On viilotte kaikki. Tossa on hyvä maku. Tää on myös tämmönen pikkasen tulinen. Ei hirveen lihaisa, mutta erittäin maukas. Tää oli kyllä positiivinen ylläri. Mä luulin, että tää käyrä on kaikista huonoin näistä. Mennään sitten kanan ihmeelliseen maailmaan. Nää näyttää todella rapeelta. Niin kuin tästäkin kuulee, niin rapeesta kanasta on kysymys. Oh yeah. Sairaan hyvä. Ja siis kattokaa kuinka juicy. Täältä vaan valuu nää kaikki nesteet. Sairaan mehukas ja rapee. Todella hyvää kanaa. Mites wingsi? Wingsithän toimii aina, eikö vaan? Kyllä tähän toki joku semmonen wingsi kastike vielä toimis päällä. Täytyy sanoa, että aivan erinomainen tää mauste tässä päällä. Ja sit kun tää on näin rapeeta, niin tää on kyllä mukava syödä. Ja aivan järjettömän juicy. Ois voinut ehkä ottaa jotain paperia tuolta jostain, mutta tällä tavalla tällä kertaa. Sitten vielä tää koipipala. Nämähän on yleensä todella hyviä muutenkin. Kattokaa kuinka moist. Ihan älytö. Kanat kyllä aivan 6/5. Sitten meidän takoyaki-poutsit, eli ton näköistä. En nyt tiedä enkä muista mikä on mikäkin, mutta tosta näkee, että tää on se rapu. Ihan jees, mutta nää ei oo ihan tuoreita. Japanissa kun näitä on syönyt, niin nää tulee todella tuoreena, niin ne on vähän parempia. Mikähän tää on? En oikein maista mitään. Ihan ok. Ja sitten toi pinta on näissäkin aika rapsakka, vaikka ne on vähän aikaa tuolla seisonut. Ei tossakaan kyllä nyt selvää ota, mitä tuolla on sisällä. Sitten viimeinen. Okei, tää taitaa olla squidi. Joo, tää oli kalmari. Tää oli siis aika hyvä. Vähän jopa tämmönen savunmaku tuli tässä. Loppujen lopuksi noikin oli ihan hyviä, mutta kyllä mä sanoin, että voittaja tänään oli ehdottomasti tää kana. Mut joo, se oli semmoista hömpötystä tällä kertaa. Toivottavasti nautit videosta. Kerroppas tonne alle, mitä haluaisit nähdä seuraavaksi. Nyt nämä markettituotteet oli semmosia aika perinteisiä, eikä ollut mitään kovin ihmeellistä, mutta voidaan tehdä jossain kohtaa myös sellaisia vähän ihmeellisimpiä ruokia, jos te sitä toivotte. Jos haluat nähdä enemmän matskua Thaimaan reissusta, niin liity jäseneksi. Siellä tulee useita kertoja viikossa kaiken näköistä hömpötystä ja meininkiä, mitä täällä tapahtuu. Jos dikkasit videosta, tykitä sitä like ja muista tilaa se kanava, niin et missään mitään jatkossa. Seuraaviin jaksoihin, seuraaviin seikkailuihin. Se on adios.